damage. Yeah. One more. Yo, vittu. Vasemmal. Laitan täältä sitä. Mä olen yhtynyt tarvitse sitä syntyä. Tehtiin nyt paljon tänne. Tehtiin, joo. Kyllä kovat liittyvät tähän vaarallisille. Niin. On se kovaa, kun se on niinku käytännössä niin mahdotonta. Voisin se siis ihan kova. Vai siis onko se teoriassa? Taitaa olla teoriassa. Onko se käytännössä? Taitaa olla molemmissa itse asiassa. Tapaa mua. Oikein. Vasemmalla.
kumpaa saa heti. Tää on. Olis toi. Helppo four face. Sitä on helppo four face. Kun jatkamme samaan malliin. Kiitos Arcardia. Suck a fat cook guardia. Guardian boy. Guardian son. Tää saattaa vaan kustaa kapteenin kaa, koska mulla on vaan 4 kutimia tässä. Heität meilleen siihen ja sitten sen miekä. No en mä uskalla. No. En mä tiedä mitä sä teet. Miten porhoaks näet? Varmaan vedän sen jutun, että vedän sen jälkeen meillä. Pitäis vetää. Oi vittu. Oisko noin keskikapteeni ei ampu tänne? No niin, mene vaan tappas. Joo. Damn, se oli voidossa, se kuoli ykkösestä. Keskellä on yksi hankkiä. Okei, okay. Scorch-kannoni on pudonnut alas. Heitetään niin paljon niitä pommeja kuin pystyy nyt. Joo. Ja sitten voivota. Tavallaan karttana. Mitäs? Mikä Scorch se oli, mikä pudonnut? Keskellä on pommi. Solaarinen voi. Vai... Tää oli vasemmalla. Seuraava tulee sitten vissiin tänne. Vai keskellä. Otetaanko me... Joo, vaivata. Siis... Joo. Siis stressata. No mä hyppän nyt. No no. Toi on tollanen, millä ei voi vittu mitä. Vähän perseestä. Voi vittu mitä. No joo. Sit yli tuot kuota taas siinä, kun se teleporttas sen jälkeen, kun mä... Ei jumalauta, Jeesuksen vittu karvat sen. Ihan vain sit. Älä kuole kyllä. Joo vittu mä kuolen. Meillä tänne tuo. On. Vittu! Auttakaa! Nuttian. Mun ei lähtee sit. Mä tappaa sen. En mä pysty. Mä ihan vaan sotti. No, yritä selvitä. Mieluummin kuin että kuoli. Nyt ollaan äärirajoilla. Paljon me tarvitaan edes pommeja siihen. Kato saa vähän sitä. Mähän ostaa about puolivälissä. Yksi vielä. No se on toi keski. Yes. Anna. Heitä nyppi. Se on takaan. Mä edin sun selkää skortsikun. Aa. Mä kusin. En kuska. Kusin sittenkin. En kuska. Mä sain sen. Oho. Joo, siis toi oli vähän hikinen, kun mä käännyin just sieltä väärältä puolelta tonne oikealle. Ihan oikeesti. Tää on jostain syystä nyt niin helvetin kuumottava.
Okei. Vitsi. Joo. Kuuliikkyistä. XD. Huono sönkispäivä. Mahdollisimman huono. Mä saatan kuolla, mutta mä käytän sen eltrasin sit. Joo. Joo, no, alkaa meni yllättävän smoothisti. Tää on vissiin eka. Oh shit, vaikuttaaks tää enrageas mitään? Vaikuttaa. Et seuraava toi tavallaan wipe on hard wipe, että se niinku lopettaa tän fightin ihan... Noniin. Okei. Okay. Lähtö. Sitten tavallaan nyt pitää tappaa tää tässä pössissä. Joo. Yeah. Tapa vaan. Yeah. Ei vittu. Täällä on yksi äkkiä. Mitä pons? Täällä on joksi. Se on vielä toinen kysä. Kolme, kaksi, yksi, nyt. Takan. Takan. Keskellä. Tässä on yksi. Joo joo. Ylkäinen. No näin. Tuko on tullut loppuun asti. Oike. Tää on vaihtaa. Tää on semmoista riitti vähän hetkeä aikaisemmin. Final stand. It's the boy final stand. Pitää kati näitä mulla. Come on. Yes. Uhu. Damn. Pakko kyllä mä otan, tää oli aika hikin. Pakko se mennä tästä, toi olis kussu toi Final Stand, jos vähän vituttaa. No joo. Huhhuh.